Kuka pelaa tähän aikaan aamusta? Se kuuluu olohuoneesta. Nyt kyllä. Mitä? Oh, sori, oli ihan pakko. Sori. No ei siinä mitään, mutta sun olisi pakko viettää äänetkin päälle, vai? No sori. Mä voin laittaa ne pois, sun häiritsee. Neiti prinsessa. Ei ne olisi tarvinnut suuttua. Mitäs sä muuten olit pelaamassa? Näitä. Ajattelin vaan pelaa sitä koirapeliä, missä on ne koirat. Tiedätkö sen? Tiedätkö? Tiedän. Okei, mä voin näyttää. Siellähän on pallo ja kaikki muut. Ja Rose on tossa. Tytöt. Herra Jumala. Oho. Ai please, tytöt, älkää laittako heti ääniä päälle, jos te pelaatte. Kello on vasta 9. Laittakaa äänet pois. Sori, mä laitan ne pois. Näin, nyt me voidaan jatkaa pelaamista. Mennäänkö vaikka kilpailuttaa niitä? Okei, mennään vaan. Ohjaassa mä en oikein osaa tätä. Ouch! Sattuko? Ei. Hei, joko sä pelaat? Okei. Noin. Mennään tänne. Pitää mennä hotelliin hakee. No. Joo. Typerää kun tuo enkuks. Pudotetaan toi pallon pois. Ei tarvitse tuossa sisällä. Nyt. Ei, mä en halua myydä ketään. Haetaan vaikka Sassa. No. Kyllä. Noin. Nyt tonne toi. Mennään vaikka tänne. Noin. No niin, täällä taas. Nyt tuli huono heitto. Mä oon surkee tässä. Kolme, kuinka kehtaa, paskapää. Älä kiroo! Sori. No vasta 11 tuolla 12 on vitsin laskaa. No 9, se on hyvä. Ei vittu, aika loppuu. En ehtinyt.
juomaan. No ei voi mitään. Tultiin kolmanneksi. Ei voi mitään, ensi kerran paremmin. Täytyy lopettaa tän pelin. Muista seivata. Ai niin joo. Seivaa. Come on, vauhtia. Okei. Noin. Noin. Oli hyvä taas pelaa vähän aikaan. Niin oli. Mulla on hirveä nälkä. Mennäänkö syömään jo? Joo. Mennään vaan. Tuu joo. Tullaan. Sä voit laittaa ampalaa. Mä otan, että sä laitat. Kiitos. Hei dude, mä en oo palvelija, mut okei. Maitoa. Kakaojauhetta ainakin. Pari mukia. Näin. Toivottavasti kelpaa. Älä sinä siitä huoli, eiköhän se kelpaa. Mä oonkin valmis. Entä sä? Joo. Hei. Mitä sä oikein tänään tehtäis? Mä en ainakaan tiedä. Mä ehkä menen mun kaverille yökylään, jos niiden vanhemmille sopii. Hei mä tiedän, mä kutsun mun kaverin tänne. Okei, hei mun pitää nyt mennä. Moikka! Moikka! Tuolla on aina hirveä hoppu joka paikkaa. Mäkin tästä nyt menen. Aika etsiä kännykkä. Ei. Ei. Upsista. Ei. Ei. Tää oli yksi juttu. Löysinpä jättikokoisen puhelimeni. Nyt soitan kaverilleni. Ei kuulu mitään. Mitä ei kuulu mitään. Halo? Moi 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 moi! Please, voit sulla mennä yöksi? Häh? Ketä siellä on? Mä? Et sä tunnista mua? En tunnista. Kuka siellä on? Se on Rose. Tunnistatko jo? Ai hei Rose! Ei oo katsottu pitkään aikaan. Sä kysyt mua yökylää. Niin kysyin. Voit tulla please? Oikein sun siskokin on niinku se kaveri yökylässä. Hei please, voit sä tulla? Okei, älä nyt sitä. Okei, mä voin tulla. Monelta. No väittäis.
2, 1. Sopiks 3? Mulla on tänään toi yksi juttu. Sopiks 3? No, okei, tuu 3. Kiitos. Okei, hei, mä tuun 3. Moikka. Moikka. Jes, pääsen pitkästä aikaa kylän kaverille, jes. Äiti. Jes, se suostu. Jes. Musta tuntuu, että mun täytyy siivota mun huone sitä ennen. Moi.